Moikka vaan kaikille, se on Pikkusukka täällä ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä siis ensimmäisen videon pariin. Joo, ensimmäisen videon pari. Joo, siis niinku tänään me pelataan GD Randomizeria. Ois kiva, jos me saatais sen... Mikä olisi se syvä tilaajamäärä? Ottakaa hetki. 15 tilaajaa tämän vuoden aikana. Ja 40 likeä tälle videolle. Tämän vuoden aikana. Kyllä mä veikkaan, että ne ei tule ihan onnistu. Toivottavasti tulisi, koska nimittäin... Mulla on 8 tilaajaa. Voidaan vaikka käydä katsomaan mun kanava. Ihan kohta. Kohta voidaan käydä katsomaan mun kanava. Okei. Okei, älkää sit dissiketkä. Tänään on ihan sama dissiketkä kuin jos haluat. Mikä kentän kohta toi? Mä en oikeesti. Onko se kyklä siinä? En tiedä. Tässä mä en oo ikinä. Okei, olisiko tänään mitä jos me saatais läpi tää kenttä tänään? GD Randomizer tänään. Sori, musta tuntuu, että mulla on vähän puheenvamma. Mun pitäis varmaan mennä S2-tunnelle, kun mä oon kolmosluokkalainen. Ja... Joo, mä käyn jollain... Ei... Please, älkää dissatko mua. Okei, oikeesti. Tiedättekö se kuinka paljon tohon mulla menis aikaa? Tää tuli Globsterin helpoin kohta. Okei, mä voin kohta näyttää teille perfect attempin Globstepissa. Sillä attempilla mä tuun saamaan 60. Miksi mä en mennyt alas? Tai ihan... Okei, tässä on... No niin, kattokaa vaikka. Noin. Kattokaa. Noin. Mun pitää loginaa. Okei, tota ei laskettu. Kukaan ei nähnyt tota. Okei, eikö kukaan nähnyt tota? Varmaan aika. Miten? Okei, kattokaa. No niin, kattokaa. No, oikein. Alkaa pikkuhiljaa mennä hermot. Mä olisin mieltä joku vitu Seppo kuin joku Globstepin pelaaja. Ja miltä mulla olisi vaikka Seppo Kaljuki. Mä perittäis keskellä tähän huolella. Keskellä ei oo mitään, niin silloin se on Seppo Kalju. Mä vannun toi UFOn vaikee kohta. Aina kun mä sanon, että vaikee kohta, sit mä läpäisin se jotenkin niin puhtaasti. Tää UFO on niinku oikeesti todella vaikee. Tähän pitää oikeesti olla todellakin. Noniin. Okei. Siinä oli hyvä. No sit mä näytän teille. Okei, Terror of Everything. Ja mä tuun tekemään semmosen videon kuin yhden elämän haasteen. Okei. Mä vedän Stereo Madnessista. Mun pitää avata vielä Deadlocked. Sitä mulla ei oo vielä auki. Juu, mä vähän pelataan täällä Terror of Everything 2. Mä pelaan vähän aikaa, sit mä menen pelaa. Muuten, jos te haluatte tehdä mulle kenttiä, kirjoittakaa Pikkusukka. Niin sitten, jo, vedätkää hetki. Mä näytän. Tällaisella nimellä te voitte tehdä mulle kenttiä. Aivan sama. Te voitte kirjoittaa ihan mitä vaan tuonne. Ihan mitä vaan loppuu. Niinku. Niin katsokaa.
Täällä ei ole mitään. Ja tän nimen kun te pistätte, tai vaikka pistää Pikkusukka Challenge, niin jos se tänne pistää sitten, niin ei oo löydy. Ja pelataan nyt vähän riisen. Amperia. Mä en pistä musiikkeja päälle, koska voi tulla copyright. Oh hell no. Mitä tässä tapahtuu? Äijä, mä en oo mikään zoink. Äijä. Vampira. Oi jumala, on kyllä ihan helä. Kari Noutoleve. Jumper. Mikä biisi on Jumper? Okei, mä en halua pistää niitä, koska mä en halua sille copyrightia. Siis sä et jaksa, mä pelaan Jumperia. No, pelataan sitten Jumperia, ei tässä ole muutakaan tekemistä. Tää ei tietää! Kiitti tää ei kuka näin. Ja ei oo sitten koiniakaan. Jaha. No oisko en mä tiedä, mitä tässä voi sanoa nyt. Oma! Tää on niin goofy kenttä. Okei, guys atoma nukkee powered. Joo, en mene. Tää on muuten mun tekee mieli. Joo, mä pelaan sit jossain vaiheessa. Okei. Mikä tää kenttä on? Oh, hell no. Okei, mä en oo zoink. Mä en ole zoink. Okei, me mennään pelaa vähän mun Gauntletin lempimappia. Magatin Sakturun. Mä en osaa lausua tätä oikeasti. Sori, mä osaan vähän englantia, mutta en paljon. Okei, ymmärretty. Asia ymmärretty. Hyvä. Toivottavasti se on ymmärretty. Toivotaan, että se on ymmärretty tämä asia sitten. Koska mä en nimittäin jaksa koko ajan kuvata. Mä oon joutunut 5 kertaa kuvaamaan, kun tää alku on mennyt pilalle. Ihan kokonaan alku on mennyt pilalle. Niin siis, mä voin joku päivä sitten kertoa, mitä mä oon kertonut siinä alussa. Mutta en tiedä, kiinnostaako teitä. Teitä kiinnostaa vaan nyt tää gameplay. Please! Voisiko olla yksi kiitollinen ihminen, joka tilaa tän kanavan? Voisko? Please. Olisi kyllä niin mahtavaa. Niin kuin oikeasti. Olisi kyllä niin kova. Ja olisi yksi like tälle videolle. Olisi sekin kyllä kova. Ohjelma nyt mulla pitkälle venot kaikki. Mitä mä teen? Okei, sori, mulla meni vahingossa kuvaus pois päällä. Every on niin mahdoton. Ja muutenkaan, mä en oo pelaamassa tota. Ootteko te tehneet miksi? Ekana, se kestää 7 minuuttia 31 sekkaa. 7 minuuttia! Mutta, we're fastest level. Okei. Päivä 1, kun me tehdään leveli. Ja me tehdään sitten seuraavassa videossa tommonen. Se on moro!